ykkösjuttuna VarioProp, eli mikä tämä on, miten tämä toimii ja miten tämmöinen valitaan. Ja aloittaa sitä valinnasta. Ja ensimmäisenä suunnataan tutulle sivustolle, eli vertikaaliin, ja mennään potkureihin. Ja täällä onkin heti tietoa VarioPropista, se kannattaa lukasta, niin pääsee heti hyvin kärrylle hommasta. Ja sitten kun aletaan valittaa sopivaa keskiötä, niin tästä me nähdäänkin jo vinkkejä, eli minkä kokoisia huiskeja siellä on tarkoitus pyörittää. Eli täällä on 5-96, 79-240-152 ja sitten 16 on vielä isommille. Eli tästä nähdään vähän niin kuin suuntia, ja koska meillä on nyt semmoinen moottori, mihin menee karkeasti ottaen semmoisesta 10-13, niin siinä vaiheessa 8P keskiö kuulostaa sopivalle, eli 8-12,4. Eli tämä on sopiva nyt tähän tarkoitukseen. Ja kun aletaan sitten valitsemaan sitä keskitä, niin ensinnä päätetään, että moniko lapanen siihen tulee. Eli tässä tapauksessa me halutaan kolmilapanen keski. Eli täältä katsotaan, tässä on kolmilapanen keski. Sitten meillä pitää tietää, minkä kokoiselle akselille se tulee. Ja tässä tapauksessa se tulee Dual Sky Motorin adapterille, jonka mä mittasin, että se on 6 milliä. Eli keski on 3 milliä, 3,2, 4, 5 ja tuossa 6. Eli kolmilapainen keskiö, 6 milliä akseli. Se on se, mikä me halutaan. Ja sitten aletaan katsomaan sopivia potkurin lapoja. Eli minkä kokoiset lavat me siihen halutaan. Ja nyt olisi tarkoitus saada noin 11 kasia vastaava potkurikäyttöön, tai ehkä 11.7. Eli etsitään sitten täältä, tuossa on ylimmäisenä 10.9, D eli Direct. Eli Direct Drivelle, että mä passaan suoraan siihen. Ja pyörimissuunta on normaali, eli näitä tarvitaan 3 kappaletta. Sitten tämän koko komeuden voi vielä koristella spinnerillä. Ja tässä tapauksessa katsotaan sitten, että meillä on kolmelapainen spinneri ja 8P keskiölle, joka me katsottiin, jota on 4.2, 4.5, 50 tai esimerkiksi vaikka tuo. Eli nyt meillä olisi ostoskorissa kolmelapainen keskiö 6-milliselle akselille, löytyy potkurilapa 10.9 direkti ja vielä spinneri 8P keskiölle 45-millinen. Ja koko kommeus tekee noin 53 €, eli jos ajatellaan, että karkeasti 50 tekee tämä meidän kolmilapainen potkuri, niin sehän ei ole mikään halva. Idea on totta kai se, että nyt meillä on kaikki 11x3-11x10 potkurit tässä samassa nipussa. Eli tavallaan sillä alueella voidaan tehdä ihan mitä vaan säätämällä. Ja jos lähdetään vaikka huvikseen verrataan APC-Thin-E-potkurin, joka on tietenkin kaksilapainen, mutta tämä kokoja 11.10, 11.55, 55 pusheri, 7, 8 ja 8 puokki. Ja nuo kaikki me voidaan periaatteessa tehdä tällä. Pelkät nuo potkurit maksas jo 33 €. Eli jos lähdetään etsimään ihan vaan samalla skaalalla. Jos vieläkin ihan niin kuin vertailun vuoksi ajatellaan, että meidän VarioProppi-setuppi nyt sitten maksaa noin se 50, ja löytäisi siihen vielä 12 set lavat mukaan, eli saataisiin koko 12 valikoima siihen. Niin siinä vaiheessa, kun täältä klikkaillaan 10, 6, 6, 8, niin meillä olisi potkureita jo 60 €. Eli periaatteessa vielä VarioPropilla ja kahdella setillä potkureita, niin se maksaa 60, mutta se vastaa sitten tämmöistä läjää potkureita. Ja hyvä puoli on tietenkin se, että jos yhden lavan rikkoo, niin lavat itsessään ei VarioProppi ole kalliita. No niin, eli tässä meillä nyt on sitten tuo 8P keskiö spinnerillä ja 3 lappaa. Ja 11 jotakin lähdetään sitten hakemaan moottorille sopivaksi. Ja nyt tämä on kasattuna tässä, mutta näytetäänpä ensin miltä se näyttää, kun se ottaa paketista. Ja mitä sille pitää sitten tehdä. Eli tässä on se setti, eli lavat. No, irralla on erillisiä lapoja. Sitten spinneri, mikäli semmoisen tilaa, se ei ole pakollinen. Ja perussettinä on sitten säätömittari, tikku, säätöruuvi ja itse keskiö. Ja silloin kun aloitetaan, niin keskiö puretaan ensimmäisenä. Panoinkin tuosta esto pois. Ja keskiön sisältä löytyy sitten tämmönen säätöpalikka. Sen saa nostaa sieltä pois. Nyt meillä on tässä tämä itse keskiö purettu. Seuraavana sinne asennetaan lavat paikalleen, eli näin, laitellaan vaan ne tuohon paikalleen, ei mitään sen kummempaa, lyödään sitten korkki päälle, tai kansi. Ja kirisetään se sopivasti, ohjekirjataan sitten siihen semmoinen
arvokin, jos semmoista haluaa käyttää, mutta laitetaan nyt sopivasti sitten kiinni se vähän kiristämällä. Ja nyt sitten käydään läpi näitä liikkeitä, että nämä alkaa liikkua tässä jouhevasti. Eli sitä ei saa vääntää liikaa, täällä tuntuu selvästi milloin se toppaa. Ja siitä ei väännetä yli, tai jos vääntää, niin lapa menee uusiksi. Eli käydään vaan läpi nämä lavat sitten kaikki, että niihin tulee mukava jouheva liike. Silloin se säätö toimii, kun ne haetaan tällain kohille. Se hioutuu tuo kaula tuosta sopivaksi. Sitten kun se on tehty, puretaan taas. Ja säätöpalikassa on pikkuinen piste tuolla. Se kertoo siitä, että se on oikeinpäin. Täällä on reikä, johon laitetaan ruuvi. Ja ohjekirjassa on sitten kerrottu, kummin päin se ruuvi tulee. Eli päältäpäin on pusherimalli. Ja tavallinen potkuri laitetaan täältä alapuolelta. Eli näin. Eli tuolla on säätöruuvi mukana. Ja se lyö tätä alapuolelta sitten läpi. Ja lopputulos on meillä sitten tämmönen. No niin, eli jatketaanpa nytten, mennäs loppua jo akkukamerasta. Eli laitettiin siis tuo ruuvi tuonne hollille. Ja nyt sitten laitetaan tämä säätöpalikka tänne sisälle niin, että tuo ruuvin kanta jää ylöspäin, jotta me saadaan sitä säijättyä. Ja nyt tulee sitten semmonen kohta, mikä vaatii vähän meditaatiotaitoja. Eli pitää syöttää nämä lavat tuonne väliin, sillä on että nuo säätönipukat tulee tuonne säätölevyn väliin. Ja tämä mä totesin, että tämä osaa olla välillä ehkä vähän hankalahkoa. Ja sitten se on harjoituksen puute tai väärä tekniikka. Kato, nehän meni nätti. Menikö elokuvissa? Ja joskus näinkin päin. Sitten se lyhyään tämä kansi kiinni. Ja nyt sitten katsotaan, että tuo ruuvin reikä jää näkymään tästä kannesta. Se tulee semmoiseen asentoon. Me saadaan se sitten sieltä säädetty. Tuohon hollille tuohon. Sen jälkeen pystytään alkaa säätämään tätä. Tietenkin on tasavaisen nyt olisi hyvä laittaa sitten jo potkuriakselille. Myös vähän helpompi luultavasti. Säätötikku. Sitten laitetaan tämä tänne. Akseli, potkurin kiinni. Näin. Ja nyt se näyttää tuosta tikusta katsotaan paljonko siellä on kulma. Niin kuin huomaatte, niin on mullakin tällainen pikkusen hakusessa tämä homma. Ehkä nääkin tuosta pyöritellään, niin pikkuhiljaa se liikkuu tuonne. Sitten kun ollaan halutussa kulmassa, pyöräytetään ruuvia ihan pikkusen taaksepäin. Jonka jälkeen kiritään tämä keskiö. Ja sen jälkeen se on siinä. Ja tämä on pitkälti ohjekirjan mukaan. Niin kuin huomasitte, just se mulla vähän happuilee itselläkin tämä homma. Mulla pitää vielä tietenkin säätää tämä kunnollakin. Niin näitä mä kuitenkin karkistuttaen pellaan. Siinä on ihan hyvät ohjeet mukana. Vähän saksan kieltä, mutta siinä on myös pienellä englannin brändtiä. Ja niin kuin varmaan huomasittekin, niin mulla on itselläkin vielä semmoista pientä happuilua tämän kanssa. Mutta halusin heti näyttää tämän ennen kuin sitä laitan paikalleen, koska todennäköisesti ei tule sitten heti purettua. Jos ei mitään mene rikki, niin sain heti vähän videota tästä. Koska tämä on varsin mielenkiintoinen kokonaisuus. Ja se spinneri sitten, jos haluaa semmoisen tähän lisäksi, niin se syötetään sitten siinä välissä, kun kasataan nämä lavat. Niin syötetään tuo spinneri sinne väliin. Ja eli mä koitan nyt säätää tämä itselle ja katsotaanpa sitten, miten tuo spinneri laitetaan. No niin, nyt mulla on tämmössä säätöissä. Mä myös mietin sitä, että kun spinneri laittaa paikalle, niin tämä mittari on hyvin hankala sen jälkeen sijoittaa tänne. Mutta tuo säätöruuvi pitää sitten ottaa pikkusen eteen tai taaksepäin, jotta se ei ota kanteen kiinni, kun tämä kiristetään. Eli kanttavasti se liikuttelee sitä säätölevyä siellä. Niin varmaan viisaan jättää se nyt tuohon paikalleen, eli kirjalle. Puretaan tämä, kasataan spinnerin kanssa ja lopuksi pikkusen pyöräytetään poispäin ja sitten kiristetään tämä itse mutterin kiinni. Spinnerin mukana ei tullut ohjata, joten tuo on ihan vaan olettanut asiasta. Otetaan spinnerilevy, sitten otetaan tämä etukalikka.
En mä tämän ensimmäisellä kerralla kasasin tosiaankaan tiedä, että olisiko tähän joku vähän fiksumpikin tapa. Äskenhän tuo meni hyvin tuo kassa, olisiko kyllä nyt uusia sama. Kaikkaan tuolla tunnille. Noni. Sainhan sen. Nyt sitten lyhyen takakansi kiinni. Ja tämä varmaan tätä tapauksessa näin päin helpompi, koska... Eli tämmönen oli varjoproppi, kolmilapainen, 11 tuumanen. Ja tämä tuli nyt sitten siihen Mersuun kiinni, mitä tuossa joku aika sitten ensilennätteli, ja siitä varmaan juttua sitten lisää. Ja mielenkiinnolla kokeilemaan tätä, ja tehot lähdetään sitten hakemaan Bantamin True Meterillä kohilleen. Eli lyhyen potkuri siihen, mitä tämä paljonko vie virtaa. Jos se vie liikaa, niin puoletaan pikkusen kulumaa. Jos näyttää, että moottori kestää enempikin, niin eikä me sitten lisätä vähän kulumaa. Saadaan niin järjestelmästä täydet tehot irti, koska sitä me nyt tässä kuitenkin haetaan tällä kertaa. Ja katsotaan sitten miten käy. Tämmönen varjoproppi kuitenkin. No niin, moro!